Jo valmiiksi edullisiin hintoihimme sisältyy etuja, joita et ehkä tule ajatelleeksi. Etuja, joita ei aina saa muualta. Saat aina apua. Asiakaspalvelumme netissä, myymälässä ja puhelimessa on maailman luokkaa. 2, 5, jopa 10 vuoden takuu. 90 päivän vaihto- ja palautusoikeus. Siltä varalta, jos muuttaisit mieltäsi. Ja me välitetään ympäristöstä. Mieluiten korjaamme rikkinäiset tuotteet ja kierrätämme niitä. Sen sijaan, että heittäisimme ne pois. Kun ostat meiltä, ostat fiksuja tuotteita. Sen lisäksi ostat turvallisuutta.